tossa. Mä tevin. Mä oon noin, Joo, ruusunmet ja varppa sieltä tulee alle. Tarvitsetko nää auton kaikki täällä ulkona? Näitä kuviakin. Tuosta katso Ville, sedän kameraan tulee niitä kuvia. Mulla on täällä kuvia. Edsel. Hienosti tehty tuonne.
ollut joku. Ai niin tuolla? Ne on mäkin näin sen. Tuollainen pikkupaa. Se oli vähän aikaa, sit se on myös grillimäkkoja tuolla. Ai jaha. Pohjalta. Ei meitä nyt kauhean kauaa, kun nämä lapset on, mutta tuota... Joo. Mä katson taas, että se kilo on vasta siinä vaiheessa. Joo. Mä en kiertää tuolla. No niin, vai? Joo.
hiljaa käydä. Etkä nyt mitään? Ei sen kuulu pitää. Toi vannevalinta on käsittää. Kumpi suora katsotaan ensin? Tämä on, näyttäisi olevan, että se on. Aa, hetkinen, missä meidän tuttavan auto on ollut jo tuommoiset turvaväet? Muistan käyttää. Oliko Mari-Liisan kuppasta? Joo, kyllä, tai saattoi olla tuossa jossain Saabissa. Koska... Joo, mullakin on ihan selvä, koska joku muisti. On niitä kuplissa ollut missä. Tämä on todennäköisesti tosiaan uudessa kaupungissa tehty. Tämä on vähän niin kuin semmoinen sämpylä. Joo, tämä on vähän niin kuin se, mutta tämä on kato, niin kuin siitä vähän semmoinen upscale, tiedätkö? Paremmat varusteet ja... Niin siis tämä taitaa pitkälti olla sama. Niin on se sama, mutta tosiaan niin... Tämmöinen on ollut... Nettiautossa on myynnissäkin pitkään. Siivet on niinku... Ennen sitä, kyllä se niinku ennen viisi siivet on... Juu. Joo, siivet on... Neljä pojalla on 60 maalia. Siinä on just ne isommat siivet. Joo. Ja siellä on samanlainen SMV-vaunu. Joo, kyllä. Niin.
Niin. Paikka. Mennään takaisin, kun tuossa tätä samaa reittiä, niin mä otan ne sitten paluun. Ota joku sinappaani. Toivottavasti täällä ei ole sellaisia pahoja ihmisiä. Joo. Jos joku jättää vaikka minkä mallista. Mä en voi jäädä tänne yksin. Muista? En muista. Niin joten kato. Niin, onhan sanoa. Mennään päästään. Ei tuo kojalla ole. Joo, ei. Ei millä tätä. Olisiko näitä ollut se, että siellä oli ihan liikenteessä? Kyllä, niitä on. Tilaa on hirveästi. Näinkö on? Hirveen korkeimmat.
pikkasen tota täräytti kaasua yhdessä kohtaa ja heti sinä on piippa Niin joo.